Agronic Oy perustettiin Haapavedelle vuonna 1993 kehittämään ja markkinoimaan maataloudessa tarvittavia koneita ja laitteita. Asiakkaat toimivat säiden armolla kasvukauden aikataulujen mukaan. Sesonkin aikana puhelintuki sekä varaosapäivystys toimivat kellon ympäri. Tällä hetkellä yrityksellämme on toimitiloja 4500 neliömetriä. Näissä tiloissa valmistamme 500 tuotetta vuodessa, mukaan lukien biokaasulaitokset. Näistäkin koneista kolmannes menee vientiin. Tuotekehitystämme tukee erittäin perusteellinen testaustoiminta, jossa uudet ideat sekä koneiden kestävyys ja käytettävyys punnitaan oikeissa työolosuhteissa ammattiurakoitsijan vaatimusten mukaan. Agronic Oy:n luottamus tulevaisuuteen on vahva. Varmaa on, että aina tarvitaan ruokaa, energiaa ja automaatiota. Dynaset on maailman johtava hydrauligeneraattoreiden, korkeapainepesureiden ja kompressoreiden valmistaja. Me tuotetaan Ylöjärvellä hydrauliikan voimalla sähköä, korkeapainevettä, paineilmaa, magneettia, tärinää ja niin edelleen. Ja tämmöinen Dynaset-laite yksin ei toimi, vaan se on aina jonkun liikkuvan työkoneen varusteena. Dynaset on näidenkin työkoneiden avainratkaisu. Toimii maailman parhaalla teho-kokosuhteella, täysin ilman lisämoottoreita ja täysin nollapäästöin. Kiitos tästä kaikesta kuuluu äärettömän hyville työntekijöillemme ja yhteistyökumppaneille. Että jaksan yrittäjänä hyvin, enduro on minun paras kuntoharrastukseni. Maanviljelijän poikana syntyi nuorena poikana unelma, että olisi semmoinen kauppa, josta saisi vähällä rahalla paljon tavaraa. Ja 69 tulin Kokkolaan ja perustimme Kokkola Halpahalli. Yritimme sitä toiminta-ajatusta toteuttaa heti alusta lähtien, eli myydä halvemmalla kuin muut. Tuli henkilökohtaisesti uskoon vuonna 1977. Eli silloin otin huomioon työntekijät ja alaiset ja annoin heille vastuuta. Siitä rupesi yrityksen kasvu ketjuntumaan, kun henkilökunta tuli voimakkaasti mukaan. Astuin muuten isompiin saappaisiin saadessani perheyrityksen hoitaakseni isältäni.
Yrityksemme uskoo vahvasti keskitettyyn toimintamalliin. Tavaramme kulkee tämän keskusvaraston kautta. Uskomme vahvasti omaan tekemiseen. No niin, nyt on saatu taas yksi hyvä kuvastoprojekti päätöksiin. Ollaanko tyytyväisiä? Aivan mahtavaa, kerta kaikkiaan. Upea kuvasto. Tästä on mahtava jatkaa eteenpäin. Kiitoksia teille kaikille. Mäkelän alun juuret juontuvat vuoteen 1937, jolloin isäni Fredrik Mäkelä perusti läkkiastiatehtaan kotikyläänsä Alajärven Luoma-aholle. Tänään Mäkelän alu Oy on asiakaskohtaisten alumiiniprofiilien suunnitteluun, valmistukseen, pintakäsittelyyn ja logistiikan hallintaan erikoistunut monipuolinen palveluyritys. Alumiiniprofiilit soveltuvat moniin käyttökohteisiin. Alumiiniprofiilien jatkojalostusta kehitetään yhdessä verkostoon kuuluvien asiakkaiden ja yhteistyökumppaneiden kanssa. Vankan pohjan onnistumiselle ovat luoneet kyläyhteisön tuki, koko henkilöstön sitoutuminen ja tahto henkilökohtaisella panoksellaan viedä yritystä eteenpäin. Meillä on ollut tahtoa ja rohkeutta toimia arvojemme mukaisesti.